on Pojan pässit ja me tehdään tänään video. Mun nimi on Orabi. Mä oon Efa. Ja tänään on spesiaalivideo. Ja Eli se video on piilohippaa. Ja meidän kuvaaja on toi etsijä ja se ottaa meitä kiinni. Ja vankila on tuossa. Niin. Ja sitten meidän tehtävä on mennä piiloon ja meidän kuvaaja pitää laskea 20 ja sitten me lähdetään piiloon. Sitten kun se löytää meidät, niin se pitää yrittää ottaa meitä kiinni. Ja jos mä nyt jäisin kiinni, niin Oravin pitäisi ottaa minut kiinni käydä pelastaa mut tuolta vankilasta. Mutta jos minä jään kiinni, niin Oravin pitää mut pelastaa. ja tänään tässä videossa on tulossa vielä muutakin, koska tää on spesiaalivideo. Ei, no niin, me lähdetään nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Ei. No niin. Mä joudun nyt vankilaan. Oravin pitäisi pelastaa. No niin, nyt mä oon vankilassa ja ei kun kuvaaja etsimään taas. Joo. Vähän paha. Se johti jäät.
jäätiin kiinni nyt. Niin. Ja multa lähti kenkä. Eiköhän olisi siinä, että meidän pitäisi ottaa kuvaajaa kiinni. Jep. No niin, kuvaaja menee piiloon ja me lasketaan 20. Mä sain kuvaajan kiinni. Ai saan. Sain. Okei, moi. Tänään me yritetään silleen tehdä, että lumipolkku tosta ja otetaan silleen, että meneekö lumipallo rikki, mistä korkeudesta ja tälleen. Niin. Mä otan nyt tästä lumipaukun, niin sit aletaan testaa. Niin, tee oikein kuvaa lumipalkku. Noin. No niin, ensin pudotetaan se tämmöisestä korkeudesta. Ei mennyt rikki. Sitten tästä. No ei mennyt siitäkään. Sitten täältä. Ei mennyt siitä. Sitten meidän pitää kiipata tänne takaisin. Ei mennyt siitäkään rikki. Pitää kiivetä vielä korkeammalle. No ei mennyt siitäkään rikki. Mennäänkö mä sen kohtaan? Ei mennyt siitäkään. Sun pitää etsiä joku korkeampi paikka. Kokeilen tosta. Niin menee. Mitä jos? Eikö meni se rikki? Mitä meni? Menikö se vähän? Meni vähän. Miten se menee kiinni? Rikki, jos mä heitän sitä paljon matalammalta kuin tuosta. Mä teen uuden. Joo, tee uusi. No niin, mä kokeilen mennä korkealle. Tähän korkeuteen. Ehkä se hajoisi. Niin. Ei hajonnut siitä. Se pitäisi olla vähän kuvaisemmusta alusta. Joo, kokeillaan kovempaa alusta. Elikkä me yritetään nyt tällä pulkalla sille, että toi oravi nousee tuonne ylös ja yrittää sitten tähän pudottaa sitä, että minun se rikki. No niin, siinä on palloja. Kokeillaan. Mä väsin tästä vähän. Näin. Tästä eka. Ei mennyt. Ei mennyt. Mennään vähän ylemmäs. Noin. Ei mennyt vieläkään. Eikö korkealta täytyy pudottaa? Mutta tässä on tää yksi juttu, niin en mä päässyt korkeammalle. Ei vieläkään. Ei kyllä mä voisin. Eikö meni se vähän? On oikein. Kiipeen tähän yhden askelman. Kyllä se nyt pitäis mennä rikki. Ei vieläkään.
Näin vähin. Tuota ei lasketa. Luei. Joo, ei lasketa. On, okei. Tänne eko. Anneks toi? Tässä ei mitään jälkeä. No. Niin se kato. Mä siis. Meneekö se rikki? Kyllä se No, ainakin tuossa on vaurioitu. uusi. Se on uusi. Se on uusi. Okei. Se meni vähän rikki, mutta se katos. Eli kun se pudotti tuohon kolan päälle tuolta, se ei mennyt siitä rikki. No niin, me ollaan nyt sellaista. Että jos me kuullaan semmoista erikoista ääntä, niin me heitetään lumipakku seinään, että nyt on kuultu. No niin, ja nyt Me ollaan sitä. nyt kuuluu yksi ääni. Niin. Eli nyt on on kaksi ääntä lumipallo. Ja me sitä lumipakkua heitetään sille, että mikä korkeampi äänestä on, niin pitää heittää sille korkeampi. Noin. Aika korkealle meni. Nyt tuli korkea. Nyt tuli. Korkea. Nyt tuli korkea ääni. Tuli! Oh! Saimetta. Tää on kyllä aika kylmää aika. käsissä, mutta nyt kuuluu ääni. Mä en tiedä kuuluuko se tähän kameralle se ääni, mutta täällä kuuluu aika paljon. Mennään vähän tänne päin, että ei ole sun kaunissa. Tänne. Oi! Mitäs katolle meni? Katolle. Katolle meni. No niin, nyt me ollaan 10 tikkua lauvalla. Jos ette tiedä mikä on 10 tikkua laudalla, se on semmonen peli, että tuohon laudalle, tai tässä tapauksessa on joku tommonen skeittilauta. Niin tuossa on 10 tikkua, niin kun meidän kuvaaja alkaa laskemaan, niin sitten me toi tästä näin polkastaan, niin noi kepit lentää, niin meidän kuvaaja pitää silleen kerätä noi tikut ja laittaa toi kuntoon ja laittaa ne tikut takaisin. Sitten sen pitää löytää meidät. Sitten kun se löytää meidät, sen pitää ehtiä ennen meitä polkasemaan tämä. Jos me ehditään ennen sitä polkasta tämä, me voitetaan. Noniin, me polkataan! Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 6, 7, 8, 20, 22, 2, 3, 30, 31, 32, 33, 36, 37, 38, 40.
Efan ja Orapin nimet kirjoissa! Jännä. Meidän pitää kuulla. Mä voin kuulla. Ei nyt siitä kuolla. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kato. 20. No niin, kuvaaja voitti meidät ja mennään seuraavaksi kiipeilyyn. No niin, eli meillä tuli nyt virhe. Ei todellakaan kuvaaja voittanut meitä, kun me voitettiin kuvaaja. Niin. Ja tänään... Meillä on seuraava haaste kiipeily. Joo. Ja mä koitan nyt kiivetä tätä köyttä ylös. Ja mäpä on täällä jo täällä puussa. Mä en muista, mä oon viimeksi kesällä varmaan kiivetä. Niin mä Pyysin tänne. No niin, vähän voi kiivetä. Apua, mä lipsaan täältä alas. Joo, Mutta miksi tässä on tämmönen puukiipe? en minä tiedä. Ja se on tuolla. Joku random puu, mä kokeilen. Eli tässä on myös tämmönen puu. Joku rammu. Tuolla. Joku ihmeen tyyppi on laittanut sen. Joku vesidybbi. Dybbi. Eli 2 kiipeä. Mä en tiedä kestäisikö tää. En mä oo varma, kun tää on tommosena muoviutulta kiinni. Mutta mä nyt yritän roikkua. Joo. Mä yritän nyt ihan hirveän vaikeeta temppua. Tästä. Mennäänkö rikki? Noniin. Mä hyppään tästä. Okei. Joo, ei kannata tässä yritä kiipeillä, kun tuosta voi oikaista tää kautta. Jep. Tässä on vähän ehkä kestäviä oksia nyt. Mutta tää video alkaa pikkuhiljaa olla tässä. Joten Otetaan minne vielä yksi haaste. yksi haaste. Niin. Mitä mieltä Mulla on? tuli mieleen semmonen, että me voidaan ottaa vaikka
semmonen kun silleen, että kuvaaja etsii meitä ja ekana meidän pitää mennä metsään. Niin, se voisi toimia. Että sit No niin, eli me ajateltiin nyt tosiaan mennä sinne sitä piilosta. Ja kuvaaja etsii meidät. No niin, eli nyt me lähdetään sinne metsään. Eka. jo. Liusta. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Oravi löydetty! Eikä! Mä jäin kiinni. Toivottavasti sä et löydä Efoakin. Eli mä joudun nyt tänne. Vähän niinku siinä piilohipassakin. Mä joudun tänne. Ja voitti meidät nyt tässä piilossa. Nyt mörköä. Jos ette tiedä mikä mörkö on, niin se on semmonen, että on yksi paikka, mistä me aloitetaan. Niin, ja on semmonen turva, jos kuvaaja ei saa meitä kiinni, kun se kuvaaja menee piiloon meitä, me lasketaan 30 oravin kanssa, niin sitten me lähdetään etsiä kuvaajaa, ja sitten kuvaaja lähtee silleen ottaa meitä kiinni, mutta sitten toi terassi tuossa, niin No niin, ja tässä on se turva ja kuvaaja lähtee nyt ja me lasketaan. 30. Mä näin kun kuvaaja oli tossa niin se käsi sinne roikkuun. No niin. Kuvaaja heittää meitä tällä pallolla. Noin. Ja nyt Se on varmaan aika hankala nyt heittää. Tämä on erittäin hankala. Miten?
tähän kuvaaja pystyy heittämään meitä pallolla ton kameran kanssa. Niin. Vielä kaksi yritystä vielä. Joo. Se ei vasta osua. No niin, vielä yksi heitto. Oh no. Mä voin nostaa sen. Okei, ota siitä. Ei. No niin, eli kuvaaja ei saanut meitä. No niin, me lasketaan. 1. Niin, Me ja taas lasketaan. musta. 2, 3, 4. Ouch. Me voitettiin ja kuvaaja hävisi. Mutta tämä haaste oli tässä. No niin, tää vielä tässä tilakkanova ja laita kaikki kommenttiin. Joo, hei hei!